matka on takana ja elämä on edessä. Suomi räppiskenessä, me keikutaan ku venessä. Lista hitti hakua, ei turhia kainostella. Mietistä kun toinen vääntää rahansa pizza mainoksella. Kateus on väärin, se on synti niinkö sääli. Pidä huoli omista asioista ja siitä ne rahasi kääri. Jos ei rahaa ja ropseja tuu, niin kannattaa vaihtaa alaa. Babylonin portot tulee